Eli tarkoitus oli vähän selventää tätä, että mitä tää tarkoittaa tää postaus tai miten se tehdään, ja sit mulla jäi vielä yksi juttu tuolta välistä, mutta ettei se näe tästä videosta. Eli eka mennään tosta linkistä, mikä mulla oli tossa. Mennään vaihe kerrallaan näet, niin laataan tää VMwaren sivuilta tää käyttö- tai virtuaaliympäristö. Eli Windowsille 64-bittiselle Windowsille latauslinkki, Linuxille 32-bittiselle löytyy tuolta, mutta mä luulen, että nää toimii keskenään. Sitten laataan se, muutaman kerran laannutkin tonne. Ja sitten kun se on laattu, niin käytännössä asennetaan. Mä en asenna, kun mä oon jo kerran asentanut sen. Eli se on täällä. Sen jälkeen asennetaan käyttöjärjestelmä tänne virtuaaliympäristöön, eli käytännössä toimii tästä näin. Ja sitten voi käyttää CDtä, tai missä ikinä onkaan, no CDtä periaatteessa. Ja sitten asentaa isosta tämän käyttöjärjestelmän. Ja tässä nyt toimii pelkästään, mitä mä kokeilin, niin Windows 32-bittinen käyttöjärjestelmä. Että ei millään muulla mä en saanut tätä pelaamaan, mitä mulla on. Ja sitten hakkaatte Product-kiin. Noin saa täytellä, jos haluaa. Itse en täytä. Eli tässä on sitten se virtuaaliaseman lokaatio, minne se niinkö asentuu. Tässä valitaan koko, kuinka paljon se käyttää tilaa tämän kovalevyltä, tai kuinka iso virtuaali kovalevy sillä on sillä asemalla. Ja täällä on suositus on 40 gigaa, niin mä käytän sitä 40 gigaa. Tässä valitaan, että tehdäänkö se virtuaaliasema yhteen tiedostoon vai hajautetaanko se moneen tiedostoon. Ja tässä valitaan sitten virtuaaliaseman tiedot, eli muisti. Mulla on 16 gigaa ton mittari. Näyttää, 16 gigaa. Ja sitten XP tukee vain, tai 32-bittistä käyttöjärjestelmät tukee vain 4 gigaa. Eli jos te veätte tänne, niin tää luultavasti ei toimia. Ja muuta. Eli maksimi on se 4 gigaa, että se voi pistää pikkusen yli, silleen se ei haittaa. Sitten seuraava kohta. Prosessorien lukumäärä. Montako prosessoria se käyttää? Mulla on 4-ytiminen prosessori. Ja mä voin laittaa tuohon vaikka turvallisesti 2 ydintä, että se saa 2 käyttää virtuaaliasemaa ja 2 käyttää tätä omaa Windowsia täällä. Tuolla on se iso, mikä äskenkin valittiin tuolta. Ja 3.0 kanssa mulla tuli ongelmia. Nää on niinku USB-portteja. 1.1 tässä oli muistaakseni aluksi. Mutta mä nyt käytän tätä 2.0, kun tää on käytännössä puolet nopeampi USB-portti. Sitten on ääniasetukset, printerin ja näytön ohjaimen asetukset. Eli täältä laitetaan kiihdytys päälle, jos tällä, no se kannattaa periaatteessa laittaa aina, mutta tää on niinkö sitä varten, että jos sillä tehdään jotain 3D-ohjelmaa pyöritetään, niin tää on hyvä olla päällä. Eli ruksi tuon. Ja tässä on sitten näytöohjaimen muisti. Jättäkää tää tänne vakiolle, jos ei muista, tai tiedä, että niin paljon näytöohjaimessa muistia. Mulla on 4 gigaa. Ja tää maksimissaan voi laittaa 2, niin mä nyt laitan sen 2 gigaa. Jos on Linuxissa käyttää tätä, niin tuossa olisi ollut hyväksy-nappi, muistaakseni. Ja käynnistetään virtuaaliasema sitten asennuksen päätettyä. Eli nyt tää ohjelma lähtee asentamaan XP:tä ihan samalla lailla kuin asentasit se jonnekin tavalliseen tietokoneeseen ihan tavallisesti. Eli tästä tulee täyskäyttöjärjestelmä tähän alustalle. Ja nyt tässä vaiheessa tää kysyy, että tai kun tämä menee hetken eteenpäin tämä asennus, niin se kysyy, että ladataanko ja asennetaanko VMware Toolsit.
Ja ne pitää asentaa ja laata, muuten tää ei tuu toimiin tää systeemi. Tai tästä tulee kauheasti semmosia ongelmia näiden laitteiden kanssa, mitä tähän laitetaan. Mutta kuitenkin mä oon tän kerran asentanut, niin mä nyt keskeytän tän asennuksen. Mä en ala sitä uudestaan asentamaan, koska sehän on jo täällä. Ja tää nyt jäi kesken. Mä voisin tuosta laittaa virtuaaliaseman päälle ja se lähtisi ihan normaalisti jatkamaan tätä hommaa tuosta eteenpäin. Ja täällä on tää oma. Vaihan tosta, mä testasin tosta, että mitä tapahtuu eri asetuksilla. Joo, ja kaikki mut on ihan jees. Katso tuo. Noin. Jep, rämmätetään käyntiin tämä virtuaalikone. Tuosta saa ikkunaa isommaksi, jos tarvitsee. Ok. Eli tossa näkyy äsken tän XPn lataus ja nyt se sitten aukeaa tänne työpöydälle. Ihan normaalisti. Ainakin pitää saavata. Sitten mä laitan tänne USB-tikun kiinni, missä mulla on kaikki data. Tuo nyt aukesi tuonne mun omalle työpöydälle äsken. Eli tuonne Windows, eli tosta ei olisi kannattanut painaa, muuten se olisi auennut tänne näin. Tuo tikku, kun mä työnsin sen kiinni tuonne porttiin. Mutta mä saan sen täältä kytkettyä tänne puolelle. Tuolta, eli player. Liitettävät laitteet ja täältä. Eli nyt se katkaisee sen yhteyden tuolta oikeasta Windowsista ja tuo sen tänne virtuaalilaatikkoon. Ainakin näin pitäisi tapahtua. Ja jännä nähdä aina, että tapahtuuko. Se kestää hetken aikaa. Mä vähän rikoin tätä virtuaalikonetta tossa, kun mä tein kaiken näköistä asensin ja poistin kauheasti tiedostoja täältä ja kokeilin muutaman kerran. Tääkin on tyhjä. Tää on kerran asennettu tää homma. Tai kerran ja kerran. Aika monestikin. Se käytännössä pitäisi olla täällä. Ei tietenkään oikeassa maailmassa ole. No niin, nyt löytyy. Eli Windows-päivitykset kannattaa asennella niin saa huomattavasti paljon nopeammaksi. Mä en siitä ole ihan varma, mutta mä luulen, että se tarvitsee Service Pack 3 asti asennella ennen kuin se lähtee toimimaan. Sitten homma, minkä mä unohdin mainita tuossa tekstissä, niin jos käytät Imagea, niin kuin mulla on esimerkiksi Imagena kaikki, kun ei ole CD-asema, niin tarvitsee jonkunnäköisen virtuaali CD-asema, millä sen Imagen voi aukasta. Ja mä nyt oon valinnut tämmösen Diamond Tools Liteen. Ja siksi tää on kohtuun nopea pieni ohjelma ja muuta. Sen saa tuommoisesta osoitteesta laattua ja se on Lite 5 on se versio. Mitä mä tässä nyt käytän. Että mä oon laannut tän tuolta nettisivulta. Ja mä nyt asennan tän tähän. Eli ilmanen lisenssi, kun ollaan yksityiskäyttäjiä. Asennetaan nämä paketit. Nämä on periaatteessa tuota viimeistä ei olisi tarttunut. Ja nyt tää yrittää, kun tää on ilmaisohjelma, niin tämmöstä kuin Wasaami, niin laitetaan tähän decline. Ei hyväksytä sitä, me ei haluta mitään roskaa tuonne. Nyt se haluaa asentaa jotain ihmesselainta, skipataan se. Asennetaan se tuommoiseen sijaintiin, kuulostaa hyvältä. Meidän tarvitsee asentaa mitään ylimääräistä roskaa ja sitten Run Diamond Tools. Ja nyt tänne aukeaa kauheasti. Nyt normaalisti tästä kun painaisi Quick Mountia. Joo, no niin.
Ei mitään, unohtakaa tuo äsken. Elikkä nyt se on niinkö mountannut sen image, eli se on tehnyt tänne CD-aseman, mikä kuvittelee, että tämä on CD. Ja nyt, kun se on tuolla, niin me saadaan se auki tästä, elikkä tämä CD, ei, joo, sitä voi tuplaklikata. Tai sitten tuosta äskeisestä, mikä avautui, niin painaa. Mutta tässä on se tärkeä, kokeilin tätäkin monta kertaa. Tätä ei voi asentaa täältä suoraan. Että täytyy siirtää ensin työpöydälle tai kopioida työpöydälle. Niin se asentuu siitä sitten näppärästi. Nyt jos te yritätte asentaa sitä tästä näin suoraan, tästä setupista, niin sieltä tulee semmonen virhe, että se kitisee, jos mä sen nyt löydän tästä tiedostosta, että tätä tiedostoa ei löydy. Ja vaikka mä miten päin yritin, niin se teki aina sen samaa hommaa, eli tää EPC Notes. Eikö se oli itse asiassa tämä tiedosto? EPC Notes MDP-file. Niin, että tätä ei löytynyt. Ja se ei auttanut vaikka sitä kopioi joka kansio ja yritti tehdä vaikka mitään, niin se ongelma ei poistunut. Sitten tässä on semmonen homma, että nyt kun te aukas, että tää on asennettu mulle kerran tää softa ja kaikki nämä, niin täällä on ajureita nyt valmiina, mutta silloin kun te aukasette ensimmäisen kerran, niin nyt jos te käytätte tätä samaa ohjelmaa, tätä Diamond Tools Lite Installer, niin se haluaa asentaa ensimmäisenä Microsoft Net Frameworkin, antakaa se asentaa se, kun se tarvitsee sen lisäosan ennen kuin tämä toimii. Ja sitten siellä taisi olla jotain muutakin, mitä se haluaisi asentaa. Ootas kurkata nopsaa. C++, mä luulen, että tämänkin se haluaa asentaa tämän ohjelman visuaalit. Joo, ja niin kuin näkyy, niin se on asentanut tämän mulle tänne. Noin. Sitten, nyt meillä on tää EPC-kansio täällä. Niin nyt täältä EPC, Setup, ja täältä Setup auki. Noin. Asennellaan tämä nyt tämä EPC tänne. Eli seuraava. Tässä kannattaa tehdä suuri asennus, koska mulla tuli ongelmia tuon pienimmän kanssa ainakin. Että se ei sitten löytynyt niitä tiedostoja, mitä se tarvitsee noihin katalogihommiin. Ja tässä se pyytää asentamaan, tai että käytetäänkö TIFF-vieveriä, eli millä te saatte noita TIFFejä auki, niin tai asentaako se niin, että tämä Saapin EPC käyttää sitä vakioaukaisena. Valitaan, että kyllä. Se edeltetään vähän hitaampi asentaa. Ja mä en saanut noita USB 3-portteja toimii, se olisi vielä nopeampi, mutta kun niistä tuli jotain ongelmia. Kauheasti ongelmia vaan. Joo. Ja sitten se pyytää käynnistämään uudestaan daattorin. Eli kyllä. Eli nyt XP käynnistyy uudestaan. Kirjautuu pihalle ja sammuttaa. Nyt se, toikin on tärkeää, että annatte sen käynnistyä uudelleen, kun XP on vähän ranttu noista, että aina jos asennetaan jotain ohjelmaa tai uusia ajureita, niin se ei sitten tunnista niitä ennen kuin sen uudelleen käynnistää. Nyt ollaan taas työpöydällä. Se vielä hetken latailee tuolla. Mä en tiedä uskallanko mä vielä painaa täältä. Eli käynnistövalikko kaikki. Ja täällä pitäisi olla nyt tää Saapin ohjelma, tää EPC-ohjelma, katalogi. Tai
vaihtoehtoisesti se löytyy täältä näin. Ja tuossa on se käynnistyskuvake, tuo vaikoon. Ja täältä sitten vuosimallin mukaan auto avaa. Tuolta vaikka 93, 98 OK, moottori, kikkarat. Joo, täältä kannattaa vaihtaa jos ei ruottia osaa, niin suomen kieleksi sitten. Täältä Kuomu Cabrioletti löytyy kaikki osanumerot ja muut. Hyvin suomennettu postu. Ja virtuaalikone toimii niinkö normaali tietokonekin. Eli se sitten sammutetaan lopuksi. Tallentaa asetukset, mitä olette tehneet. Siellä voi muutakin tehdä, mutta mulla nyt oli vaan tässä näytillä tämä että miten tämä tehdään. Ja toivottavasti tästä on apua. Googlesta saa sitten lisää ohjeita, jos tämä ei luonnistu tämän kautta. Kyllä mä oon tykännyt, että kaikkien helpoin on käyttää tai seurata videoista. Mutta tossa on tärkeää tosiaan, että jos te laitatte USB-tikulle sen, niin se pitää kytkeä vasta tuon lopussa. Tuo USB-tikku. Täällä on vielä tää latauslinkki. Noin, ja nytkö tää homma on tehty, niin mä saan tämän poistaa. Noin. No niin, toivottavasti noilla ohjeilla pääsee alkuun ja pääsee tuunaamaan auton osia. Jeps. No niin, kiitti ja moi.